eteenkin päin. Ja tästä johtuen Tiena-säätiö päätti, että kun meillä oli yksi yllätyspalkinto luovutettavana, niin me päätimme luovuttaa sen teidän kuorolle sen takia, että se kuvastaa juuri sitä, mitä mekin toivomme ja halutaan, että tiedekulttuuri kehittyy. Ja kun sinä olet Kempeleessä, niin tämän upean yllätyspalkinnon antaa Kempeleen autoklinikka. Olepa hyvä. Ja se ei ole pelkkä ruskea, vaalea ruskea kuori, vaan se sisältää arvon 500 euroa. Ja nyt on aika tuolle odotetulle kuoroesitykselle. Tähti se kulkeepi.